Morin, skoikille. Tällä kertaa pelaillaan Clash Royalea ja nyt on aivan hyvän aikaa mennä pelaamaan tätä. Koska Legendary Chest. Tätä mä oon kyllä oottanut nytten. Eilisen ajan nyt sitten illalla pääsen tänne kuvaamaan. Kuuta tulee. En oo vielä tässä mukana, mutta eikä oo. Ei haittaa. Mutta mulla on vielä asiaa, että nyt mä sit tosiaan sitten haluan jonkun hyvän legendarin sitten siellä. Mutta pienemmistä puheitta. Mennään aukaisemaan se. Nonni. Toivotan legendaa. Mä lasken 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ja 0. 1, 2, 3. Where we go? Sparky. Ei tullut tällä kertaa mitään legendaria, mitä olisin halunnut. Ehkä olisi ollut tämä tai sitten. The Lumberjack on kirjannut, Sparky! Ei viisi tai sitten tämä olisi tänne, mä ehkä olisin saanut, mutta... Ehkä olisi ollut bändit, en myös halunnut enemmän ja tämän. Nämä kaikki muut olisi halunnut enemmän saada. Mutta aina ei voi saada kaikkea legendaa, mitä nyt halusikaan. Tässä oli tämmönen pieni video, missä mä käytän nyt facecamia. Ja... Joo! Tätä mä en ehkä niin paljon oo. Tätä mä pelasin, mutta en mä nyt saa jaksaa tähän videota enää. Mutta... Hei hei ja näkemiin! Minä olin Crafteri, joten tämän videon osalta, jos piditte siitä, niin... Tai no ei mitään. En merkata tuolla. Mutta se olisi seuraaviin videoihin! Morjee!